Pelitilanteessa korkealla mailla kiekkoa pelaamisen raja määräytyy mihin? Vittu meitä! Mikä tuo? Mikä tuo? Se on hyvä. Pelitilanteessa. Tää on arjani. Kyllä. Minä päivänä KV pelasi ensimmäisen Mestis runkosarjan ottelussa 11 vuoteen? 24-9. Varmaan 28. Kyllä. Ai. Lisäpisteistöitä, ketä vastaa, että se päätös. Mitä? Oh, Legia ja... 5-4. Joo. Oi! Kuinka monta joukkuetta pelaa NHL:ssä kaudella 2018-2019? Ei mitään. Mä en oikein. Ei vaan juo. 2. 3-1. Kyllä. Ai! Kuka KV:n pelaaja teki 9.1.2019 kuvittaalla hattutempun? Viljeppe Koivu. Kenen hiljattain menehtyneen NHL-kiekkoille mukaan on nimetty vuosittain myönnettävä pelaajan itse äänestämä kauden paras pelaajapalkinto? Ted. Ted Murphy. Ted Lindsay. Kiitos. Mistä kiekkoilevat Koivu-veljekset on kotoisin? Turku. Mikä SM-liigajoukkueen halliin mahtuu vähiten yleisöä? Mikkeli. Lappeenranta. Ei oo. Vaasa. Kyllä. Ai! Kuinka monta pelaajaa on jääkiekkojoukkueella kentällä pelin alkaessa? Yhden joukkueen. Kyllä. Joo, mä en tiedä. Se on maalilla. Minä vuosina Suomi on voittanut nuorten MM-kultaa vuosien 2010 ja 2018 väliin? 11 ja... Nuoret. Ai, meni sinne. 16. Ja? 14. Kyllä. Tää on nuoret. Tähän voitti tänään maailmankin. Salarannan yksi piste. Ikone. Eki. Ohi. Ei, mutta toi on kerännyt. Jokin. Ai!